Joo, Destiny. Se on semmonen muuan peli, joka julkaistiin nyt tuossa syyskuun, oliko 8. päivä PC-konsoleille ja PC-kansa, koska ovat tottunut niin hyvään, niin joutuvat sitten pari kuukautta odottelemaan. Ja lokakuussa, kun se nyt sitten oli, oliko jopa marraskuussa se PC-julkkari, mutta että petat vietettiin oikeastaan PC-puolella tossa niin kuin kuun alussa taisi nekin olla, ennen julkaisua kuitenkin. Ja tein sen sitten semmoisen virheen, että lähdin sitten testaamaan ja sitä myötähän sitten 100 € tuli tungettua tonnekin putiikkiin taas, että se oli vähän ostaminen tehty liian helpoksi, että ton Blizzardin Battle.netin kautta, että siis anteeksi, mistä sä maksoit noin paljon? Dixtinystä. Niin, mutta siis niinku, mitä siihen tuli siihen pakettiin? Minä tiedän jotain Gandalfin munakarvoja varmaan, tai ainakin season passit. Mutta nappasin siitä sitten talteen ja täytyy silleen niinku semmonen pieni sanoa tässä, että ykköstä mä pelasin aika paljon, en mitenkään mahdottomasti. Mutta että kyllähän tässä kaikesta huolimatta tässä petassa paistoi semmonen Destiny 1.5 fiilis oikeastaan koko ajan, että kaikki viholliset olikin ennalta nähtyä ja ympäristö niin kuin about sitä samaa. Kyllähän se tietysti on ymmärrettävää, kun tapahtumapaikka on se sama, että siellä on samaa niin kuin staffia ympäriinsä, mutta että kyllä sitä tavallaan sitten aina uuden pelin ostaessa odottaisi, että olisi niin kuin kaikki olisi niin kuin uutta ja heitettäisiin niin kuin semmoista vau koko ajan naamalle sitten siinä. Että mut PC-pelaajana niin kuin täytyy sanoa se, että tässä on niin kuin konsolilla jopa niin kuin universumin huonoja ampumaan mitä FPS ja konsolilla, niin silti mun täytyy sanoa, että se konsoli FPS-säily oli niin kuin tosi kivaa ja toimivaa, ennen kaikkea toimivaa ja semmoista intuitiivista ja luontevaa. Ja se on mun mielestä periytynyt tähän PC-lläkin ihan loistavasti, että tämä meni heittämällä pelattavuudellaan niin kuin tommoseen FPS-kärkiplatino-taisteluihin, en tiedä mikä Rise of the Triad tai joku muu pieksentä siellä voisi olla vieressä, mutta että kyllä tämä niin kuin, tämä pelattavuus on ihan hallussa näillä tyypeillä, että siinä niin kuin, voi huokasta helpotuksesta sitten. Että no mutta ei se nyt pitäisi olla mikään yllätys, kun puhutaan kuitenkin studiosta, joka käytännössä niin kuin loi FPS:t tuonne konsolipuolelle. Että niin, ja niilläkin on ihan erilainen niin kuin, siis oma tatsi siihen, että jos sä oot pelannut noitten peliä FPS:ää ja sitten pelaat jotain random FPS:ää, niin kyllä se on niin kuin, ihan erityyppinen niin kuin, pelata sitten. Että siitä voisi verrata vaikka just johonkin Marioon ja kuinka joku Marion kilpailija on erimoinen niin kuin, pelattava tasohyppely. Että se ero on oikeasti aika huikea, ja eikä se mun mielestä tule edes pienistä jutuista, vaan se tulee ihan niin kuin alusta loppuun kaiken niin kuin toimivuudesta ja sujuvuudesta ja tollasesta, että siinä niin kuin pelissä ei ole mitään niin kuin sen välissä, etteikö se pelihahmo tekisi sitä, mitä sä niin kuin haluat tehdä. Että sit jos et sä saa sitä tehtyä, niin sitten sä oot vaan tosi huono pelaaja. Että sun täytyy vaan pelata paremmin. Eikä tää ole mitään Dark Souls-tyyppistä, että Dark Souls oli tietynlaisia niin kuin haittoja, mitkä niin kuin peli heitti sun naamalle, että siellä oli tietyt toimintalogiikat sillä, että kuinka hitaasti hahmo lyö, vaikka jos sillä on staminat lopussa tai tämmöiset. Mutta tässä on niinku responsiivista aina toi toiminta ja pelaaminen yleensäkin. Tietenkin siinä kuolee, jos tyhmänä hyppää jonnekin ja on niinku hyppy tavallaan tai se space jumpi käytetty ja ei pääse pois tilanteesta sun muuta. Mutta se on darwinismia. Tyhmät kuolee päältä. Siis maahan kanssa tykkäsin ekasta Destinistä ihan sikana, tuohon tokaan en ole vielä kyllä ollenkaan lähtenyt, että en tiedä mikä on, niin kuin, että mä poltin itteni jotenkin niin totaalisesti loppuun siinä ekan kanssa, ja varsinkin sitten kun ne muutti sitä levelointisysteemiä sillä, että sinne tuli nämä light levelit, ja sitten rupesi tulemaan sitä ihme sellaista niin kuin mikromaksuhärpäkettä, kaiken maailman virnistyksiä ja muuta tällaista näin, ja sit, ei niin kuin yhtään enää oikeastaan jaksattanut harrastaa no se, sitä. Ne tavallaan pilas sen konseptinsa siinä, kun ajatellaan, että jos jotain, esimerkiksi Diablo 3, jossa on samanlainen light levelin tyyppinen järjestelmä otettu käyttöön, kun siinä on nämä paragon-tasot. Eli kun sä oot vetänyt pelin läpi, niin sun äijälle silti kertyy XP:ä ja sä pystyt niinku levelittämään ja vahvistamaan sitä pikkuhiljaa. Et se on niinku sen paragonin hyvä juttu, mutta toisin kuin tämä Diablo, niin
toi light-systeemihän tuossa Destinyssä niinku pilasi kaiken, että jos sä olit niinku 5 vuotta hieronut jotain gearia jostain instasta tai tämmöisestä, jostain niinku viikkojen, dailyjen tekemisestä sun muusta, ja sit sä olit silleen, että nyt mulla on hyvä gear, että voin jopa tehdä jotain, niin sehän meni ihan persilleen siinä vaiheessa, kun toi light tuli, että jos ei sulla light-leveli ollut niinku sitä, mitä piti, niin sä et tehnyt mitään damakea yhtäkkiä johonkin viholliseen, joka niinku pilasi tavallaan sen kaiken vaivan, mitä sä olit nähnyt. Ja sitten tavallaan tommonen niinku toinen ihan ulkoa tullut tommonen pistejärjestelmä niinku tekee täysin turhan sitä ensimmäisestä, niin mun mielestä se oli niinku sellainen ensimmäinen merkki siitä, että nyt pelintekijällä on oikeasti niinku ideat ihan älyttömästi loppu. Et mä itse pelasin sitä ihan PvE niinku mielellä, mä en PvP:tä pelannut yhtään. Niin kyllähän se endgamein kontentti oli ihan orpoa, ettei siellä hirveästi ollut tekemistä. Ja sitten tämmönen light leveli lyötiin kaikkien iloksi päälle. Joo. Joo, ei siis niin kun mä en saanut yhdellekään hahmolle enää sitä maksimi light leveliä sen jälkeen, kun se tosiaan lanseerattiin. Että mullahan oli niin kun 3 hahmoa, jotka kaikki oli siellä tapissa siihen asti, mutta sit se vaan niin kun, no ensin oli nämä light levelit ja sitten se viimeisin DLC-paketti, missä tuli se 3. raidikin siihen, niin sen raidin kai sillä niinku yhteensä mä vetäisin sen kertaalleen lävitse sellaisissa erinäisissä purskeissa, mutta en niinku kertaakaan alusta loppuun asti, vaan justiin sillä niinku osia sieltä sun täältä. Ja sit vaan se niinku kiinnostus lopahti ihan täysi. Et pitkän aikaa mä kyllä näin, että aina mulla oli kavereita pelaamassa Destinyä, ja varmaan jos nytkin vilkasisin, niin siellä joku sitä edelleen hakkaisi, paitsi että nyt taitaa kyllä kaikki olla siirtynyt tonne kakkoseen, mutta aina nyt varmaan, mitä ne on pari viikkoa pelannut sitä kakkosta, ja mä oon tosiaan itselleni pitänyt tuossa spoiler-ringin ulkopuolelta, että mä haluan kokea sen, mitä sillä pelillä voi olla parhaimmillaan mulle heittää naamalle. Et täytyy sanoa, että kyllä toi PC-kin versio, kun siinä oli semmonen NS Introduction pätkä, mikä pelattiin läpi, ja sen jälkeen siihen tuli sitten tarjolle, voit osallistua PvP:hen tai sitten vetää yhden instan. Tässä taitaa olla Fireteameja vai miten on ne nimitykset, kun ne on jokaisessa tämmöisessä onlineissa vähän erilaisia, nämä tämmöiset dungeonit ja instanset. Mä muistan, mitä näissä oli niiden nimi. Oliko se Fireteami? Taisi olla. Niin, kyllähän se niinku jätti tosi hyvän fiiliksen, koska homma toimi niinku piti. Ja tavallaan niinku PC-pelaajanakin täytyy, tai niinku, no ehkä niinku varsinkin PC-pelaajana täytyy sanoa, että ne on onnistunut siinä ympäristösuunnittelussa ehkä hienommin kuin ykkösessä. Koska Destiny 1, koska sitä monesti tuli pysähdyttyä ja katsottua ympärille, että ei hitto, että onpa hienon näköinen mesta. Ja varsinkin se Fireteam, kun siinä oli se Insta, missä mentiin, niin siinä oli semmosia aika niinku massiivisia ilma-aloja, missä hypittiin ja mentiin ja niinku seikkailtiin. Et nekin sitä monesti huomasin, kun jotkut pelaajat teki samaa kuin minä, että ne juoksenteli siellä ja etsikeli kaikkia salaisuuksia niistä kentistä. Eikä niistä nyt juurikaan mitään löytynyt, mutta että selkeästi löytyi semmosia pisteitä, mistä olisi voinut niinku ponnistaa jonnekin, tai siinä on suljettu joku tommonen tietty kulkureitti, että se on niinku joku salaisuus, mitä voi löytää. Et sinänsä aika korkeat odotukset noitten, varsinkin noitten salaisuuksien suhteen. Ihan sitä täytyy kans antaa hattua nostaa, että samalla tavalla kuin toi Guild Wars 2, mikä muinoin tuli isolla pöhinällä, ja siinä on niinku tommonen hyppy salaisuuksien löytäminen, niin ne ei oo kaikkien pelaajien saatavilla, ja mä tavallaan tykkään siitä sitten, että erotellaan sitä pelaajakansaa siinä, että jotkut on niinku hyviä joissain jutuissa, ja jollekin se hyppääminen ei osu, niinku onnistu ollenkaan tuossa pelissä. Ja se niinku tuo semmoista uniikkia ja mielenkiintoista sisältöä sitten siihen, että on vähän erityyppistä gearia niskassa tai muuta, että tämmöstä. Joo, se on kyllä en mä tiedä, mä ehkä hankin ton Destiny 2 jossain vaiheessa, jos se tulee nyt taas joulun alennusmyynneissä. Jonkinlainen erikoistarjous sillä ihan mulla kävin sen ekankin kanssa, mutta niin paljon en ole innostunut nyt, että olisin täyttä hintaa siitä lähtenyt maksamaan. Saati sitten, että olisin jonkun 100 pistänyt, että saan siihen jonkun season passinkin. Joo, se oli ihan puhtaasti ehkä niin kuin sitoumuskin silleen, että mä ajattelin, että mä nyt hieron tätä ja katson, että onko tästä pelistä mihinkään. Että aikaisemmin mä ajattelin sitä Battlefrontia, että se oli semmoinen se Star Wars Battlefront 2, nyt siihen mä niin tähtäisin, että ostan 4K-monitorin ja nautin Joodan munakarvoista, mutta että nyt sitten tämä Destiny tavallaan tuli tähän
poikkiteilla, että se onnistui sitten niin, kuin, niin hyvin kuitenkin kaikesta niin kuin tämmöisestä, ei voi sanoa, että negatiivista odotuksesta, vaan että odotuksesta huolimatta niin onnistui ehkä ylittämään jossain mielessä itteensä. Että se ei ollut mikään semmoinen laiska PC-portti, vaan se tuntui ihan niin kuin, kaikki oli niin napakkaa ja kaikki oli niin kuin hyvin tehtyä siinä, että siitä niin kuin täytyy antaa ihan propsit. Ja toivoa tietenkin sitten sitä, että se endgame, että kaikkien, vaikka tämä ei ole MMO, eli semmoinen massive multiplayer online game, vai miksi sitä sanotaan, niin tällaiset pelit kuitenkin alkaa siinä vaiheessa, kun sä pääset tappilevelille. Että kun aletaan geraamaan sitä ukkoja, mennään niihin oikeisiin haasteisiin. Ja se, mitä Destiny 1 mokasi ihan kunnolla, niin se oli, että se ei koskaan työntänyt sitä loppuun asti sitä viimeistä työntöä. Että siellä oli semmoinen Taken Kingin aikaa semmoinen hyvä fiilis, mitä niin kuin parhaimmillaan joskus World of Warcraftin kaikkein kovimpana niin kuin raidauskiimassa koki silloin, että siellä on sitä sisältöä ja siellä on sitä tekemistä ja semmoista mielenkiintoista, mikä haastaa. Mutta sitten se niin kuin lopahti ihan totaalisesti ja sitten tuli tämä light levelin runkkaus ja kaikki muut niin kuin jäi siihen päälle sitten sellaisena niin kuin inhotuksena sitten. Että täytyy katsoa, että mitä tästä tämän kakkosen suhteen tulee. Että kyllä mä luulen, että tämä niin kuin, totta kai kova hinta, mutta että mitä tästä itse maksoi, mutta että kyllä mä uskon, että tästä nyt jonkun verran muutaman tunnin iloa sitten tulee kuitenkin revittyä. Että. Kyllähän se sellainen elämänsyöjä peli on sitten, että kun se hankkii ja siihen lähtee oikein kunnolla mukaan, niin no, vanhat merkit, jos paikkansa pitää, niin mullakin se olisi sitä, että joka ilta vaikka jotain muuta pitäisi tehdä, niin se on vaan, että konsoli päälle ja Destinyä ja sitten sitä hakataan jonnekin puoleen yöhön ja seuraavana aamuna mennään taas sillä huonosti nukkuneena töihin, että se on vähän semmoinen niin valinta justiinsa, että jos näitä MMOta kun pelaa, vaikka tämä nyt ei MMO ole, mutta kuitenkin, niin niissä on yleensä tämmöistä daily aktiviteettia, että sä voit tehdä jonkun questin, vaikka jonkun oravan käydä nylkemässä kerran päivässä. Sä voit nylkeä se oravan vaikka 10 kertaa päivässä, mutta sä kerrasta saat vaan jonkun trofin tai jonkun palkinnon siitä. Mm. Niin, ja sit kun se on niin kuin resettaana joka päivä, ja sitten on vielä viikli tämmöiset jutut, että kyllä ne niin kuin pelintekijät osaa niin kuin pelaajia koukuttaa sen pariin. Itse en koskaan niin kuin näihin lähtenyt, että mä olin enemmän ihan täysin sen PvE niin kuin endgame-pelaaja, että aina niitä haasteita, niitä isoja reissuja, missä pääs niin kuin jauhamaan skeidaa ihmisten kanssa ja miettimään oikeastaan vaikeita niin kuin encountereita. Mutta että tällaiseen niin kuin ihan sielussa myymiseen, niin siihen ei ole kyllä koskaan lähtenyt. Niin no, mustakin toi oikeastaan on vähän sellainen, että Destiny oli riittävän hyvä peli, että sen pariin jakso kerääntyä, koska se paskanjaamata kavereiden kanssahan siinä sitten lopulta oli kuitenkin se niin kuin viehätys. Et siinä mielessä, niin onko sulla PC:llä sitten niin paljon kavereita, joiden kanssa sä pystyt pelaamaan, koska mä en esimerkiksi tätä hankkisi PC:llä just sen takia, kun mulla ei ole ketään siellä peliseuraa, ja no sitten tietysti on myöskin tämä, että mä en enää osaa pelata hiirellä ja näppäimistöllä. Joo, kyllähän tätä peliporukkaa on ja niitä kiltojakin on sitten aika paljon. Mä oon Neokaffin puolella katsonut, että viittisikö tuohon porukkaan lähtee. Mutta se taitaa olla ehkä piirun vierä liian hoosee, että mieluummin sitten omalla kaveriporukalla, että kun jokaisella on työt ja perheet sun muut velvoitteet, niin tietää, että ei niinku välttämättä aina oikeasti sovittu ajankohta onnistu sitten jollekin satareissulle pelissä. Että se on ihan semmoista skeidan jauhantaa justiinsa, että sitten tehdään jotain sillä maailmassa, niitä open eventtejä juostaan hetken aikaa ja ammuskellaan ja ihmetellään, että jos vaikka droppaisi jotain itemiä sitten siinä. Ja se tietenkin täytyy sanoa ehkä ton pelin niin kuin edukseen, että kun on niin kova skifi-fani, niin tosta tulee, toi on niin kuin siinä mielessä on eeppisyyteen pyrkivä toi Destiny, että se niin kuin viehättää aika paljon enemmän kuin joku Halo oli mun mielestä hyvin semmoinen arcade-mainen niiden vänkäleukopihollistensa kanssa, mitkä oli lähinnä koomisia. Mä en muista edes mikä niiden nimi oli, ne pahikset siinä, mitkä oli joka pelissä melkein, mutta että tää oli niin kuin semmoinen aika, tietyllä tapaa tulee mieleen toi Expanse-sarja, jos joku on sitä kattunut, että semmoinen niin kuin semi-realistisuuteen. Mä oon yrittänyt sitä pari kertaa katsoa, mutta mä oon ilmeisesti ekan jakson katsonut 2 kertaa, mutta en oikein saanut sitä sellaista makua, että olisin jaksanut lähteä pitemmälle. Joo, no siitähän tosiaan se Expanse-sarjan kakkoskaus, ja sehän oli semmoinen aika jännä juttu, että se tuli vasta
tämän kuun alussa Netflixiin, mutta se on ilmeisesti ollut, onko se nyt vuoden päivät vai puoli vuotta ollut aikaisemmin saatavilla jossain Jenkkilä jossain Nick Natterton kanavalla tai muulla. Ja tota, se on vähän vaikea sarja, koska siinä on niin hemmetin paljon sitä niin kuin, tahoja, millä sitä niin kuin, juttua tapahtuu. Ja se on vähän niin kuin poikkiteloin sitten taas sen kanssa, että mä en usko, että ne jatkaa sitä hirveän paljon tuon kakkoskauden jälkeen, vaikka niin kuin NS-hommat näyttis nyt niin kuin eskaloituvan ja lähtevän käyntiin, mutta et ei siinä oikeasti ole sellaista tarttumapintaa mitään muuta kuin se, että se on skifisarja. Ja mä luulen, että nyt kun alkaa tämä uusi Star Trekki, niin se on aika paljon sitten taas niin kuin helpompi niin kuin lähestyä, koska tiedetään tavallaan, mikä se homman juju on. Mutta tota, tässä Expansessa, kun rönsyiltiin joka suuntaan, ja vaikka se on semmoista herkullista politikointia, niin ei sitä mun mielestä hoidettu kauhean tyykkäästi, että siinä on vähän liikaa niitä lankoja, ja jotkut juonenkäänteet on ihan kummallisia sitten kuitenkin. Että en suosittele ketään katsomaan. Toi uusi Star Trek on kyllä mielenkiintoinen, siis sellainen, niin kuin, että jotenkin, en mä tiedä, onko mä niin pihalla kaikesta, mitä tapahtuu skifiskenessä, että niin en ollut yhtään noteerannut tällaista, mutta niin nyt tosiaan, kun mainitsit tästä aiheesta, niin tota, koska tosta on oikein kerrottu, että uutta Star Trekkiä on tulossa? Mä en täysin ovitteen. En muista kenenkään puhuneenkaan moisesta. Joo, siis se on oikeastaan aika piilossa tehty. Kyllä sitä silloin tällöin mä seuraan tuommoista, no ainakin ennen seurasi, ennen kuin se myytiin tuommoiselle kunnon huorausmedialle, mutta toi io9.com-saitti. Että siellä on tuommoista nörttiuutisointia aika paljon, ja sieltä silloin tällöin tuikahtaa, että ahaa, Michelle Yeoh liittynyt niin kuin Star Trek Discovery on ton sarjan nimi, niin se on niin kuin semmoinen, mikä tulee mulle näin suurena kungfu-leffoja ystävänä, että, ja skifin ystävänä, niin se on semmoinen, mikä saa odottamaan aika paljon, ja toihan alkaa tämän kuun lopulla Netflixissä. Aha. Discovery. Wow. Et tuli cool. Itsellekin, mä katsoin sen trailerin justiinsa, että mistä tässä olikaan kysymys, niin syyskuussa tulee sitten. Et en muista, oliko 28. päivä vai mitä, että se oli tässä just sopivasti, kun on täällä alihankintamessa Tampereella, niin täytyy sitten jotenkin pysyä tolkuissa ja katsoa Star Trekkiä kuitenkin. Että. Mahtavaa. Tuleeko se niinku yksi jakso viikossa vai mä luulen, että se tulee koko pöläys kerralla, että se no, ei ole niinku mikään muu sarja. Viikonloppu sitten eri tavalla suunniteltu. Et siinä mielessä ihan niinku mielenkiinnon aloittaa. Mä tykkäsin kovasti sitä tummaihoisesta päänäyttelijänaisesta, mikä siinä oli semmoinen Disgraced Soldier-tyyppinen hahmo. Ja sitten tietenkin Michelle Yeoh, mikä ohjaa kaikki possut karsinaan ennen kuin vetää pahiksia turpaa. Et se on semmoinen avaruuskungfua, jee. En tiedä, tuskinpa. Et vaikutti aika paljon trailerin perusteelta siltä niin kuin niitä elokuvien, kun siinä on se tietynlainen J.J. Abrams-mainen semmoinen lennokkuus, ja niin se oli mun mielestä hyvin paljon henki sitä toi traileri ainakin tosta sarjasta, että et vähän niin kuin Galaktikan tyyppistä pimeetä ja grittyä, ja ei sitä niin kuin Star Trek-fani ehkä niin kuin itteensä löydä, et kun ajatellaan, että Star Trek on yleensä semmosia hyvin laakea otsaisia ja semmoisia kirkkaita ja niin kuin hyvin positiivishenkisiä niin kuin koko olemukselta, niin toi oli kyllä niin kuin Klingonikin, kun siinä ne on tehty uudelleen semmoiseksi pimeyden sikiöiksi suurin piirtein siinä ja tota, todella, todella synkän tyyppiseksi menee, että mietin, että tuleeko se vähän vastaan, että itsellä esimerkiksi Battlestar Galactica on siinä uudessa setissä, alkoi vähän se hikoilu ja semmonen niinku nysväys tulee jo vähän korvista yli ja se angstaus ja tommonen pimeily meininki. Mä nyt uusi Galaktika oli kyllä hyvä. Mä itse tykkäsin tästä, mikä se olisi viimeisin Star Trek, missä oli toi Scott Bakula ja sitten sitä kapteenia. Oliko se Enterprise vai mikä? Joo, se oli Enterprise ja sen Discoverin tämän uuden sarjan ongelma on ehkä se, että ne jannaa niitä vanhoja tapahtumia, että tääkin sijoittuu johonkin Kurtin kun Kirkin pierun ja Jean-Luc Picardin hien karpalon välimaastoa, ettei tästä niinku oikeasti taas niinku eteenpäin mennä, että mun mielestä olisi ihan mielenkiintoista, että joskus tämä konsepti menisi omien sanoinsa mukaansa, että to boldly go where no man has gone before, mutta ilmeisesti vaan porataan ees taas vanhoja ajatuksia. Niin, no Picard on paras kapteeni ikinä. En mä tiedä, kyllä Kirkki oikeasti kovaa, kun se vetää kaikkia turpaan. Ajattelen nyt sitä, semmoinen luolamies kapteenina siellä aluksella ja sitten
Sillä on niin kuin darwinismin lait kääntynyt päälailleen, kun semmoinen tyyppi seikkailee monta kautta siellä. Niin, ja tää on vaan kaikki aina turpaa. Niin, sitä liskomiestäkin, joka on se kuuluisa YouTube-video, missä on se, mikä sen nimi oli kanssa ihmeellinen. Se Gore vai mikä se on? Joo, se on kyllä kohtuullisen koomisen näköinen. Se on hieno. Hieno sarja. Joo. Suosittelen katsoa semmoista Netflixistä kuin Captains, missä tää William Shatner haastattelee niitä muita kapteeneja kaikista Star Trekeistä. Ja siinä on ihan hyvää niin kuin tommoista lohkaisua. Ja vähän kertoo sitä ajankuvaa. Siellä oli toinenkin tommoinen Star Trek-dokumentti, mikä kertoo aika paljon sitä, kuinka vaakalaudalla koko ajan niin kuin mentiin tuon Star Trekin kanssa. Että joko oli rahat loppu tai ärsytettiin kaikkia TV-kanavien pomoja ja kaikkea tommoista niin kuin vähän draamaa siellä sarjan teossa. Että Captainista täytyykin ottaa katselulistalle. Joo. Ja jos vielä hetken tuosta Destinystä sanoo, että sehän tosiaan myyntejä on raportoitu, että se on myynyt niin kuin 50% vähemmän kuin Destiny 1 launchissa ja tämmöistä, mutta että kaikesta huolimatta pelaajakanta on ollut ihan ok-tasolla, että 9.9. taisi olla semmoinen päivämäärä, milloin Bungie kertoo, että 1,2 miljoonaa pelaajaa samanaikaisesti pelailemassa peliä, että varmaankin yhteenlaskettuna sitten boksistit ja sonystit sitten siinä, että eiköhän tuo tuplannut, sinä kun PC-kansa tulee pärisemään. Eikös siinä myyntihommissa ollut se, että ne oli vaan tuosta fyysisistä. Et varmaan sekin, kun ykkös Destiny julkaistiin, niin ihmiset mennyt digitaalisiin yhä enemmän ja enemmän. Se ei ole sitten lukemissa näy. Totta kai mahdollista, että itsekin oikeastaan niin kuin, no en mä nyt yllättynyt siitä, että mä sen nappasin, mutta se oli niin kuin yhden napin päässä se, että ostin sen tuosta Battle.netin Blizzard-appista. Että se oli sinänsä oikein loistava tuommoinen alusta lähteä julkaisemaan tätä peliä, koska WoWia ja sun muita johdannaisia, mitä Hearthstonea ja Overwatchia ja kaikkea tuommoisia, niin jengi pelailee niin kuin miljoonittain. Et sinne niin kuin tähän porukkaan sitten niin kuin sai oman pelinsä toi Activisioni tungettua, että sitä ei hirveän moni niin kuin putiikki tee. Joo. Vieläkö muuten Blizzardin siihen sovellukseen PC:llä, niin tarvitsee joka kerta kirjoittaa salasana vai joko sen voi tallentaa sinne sovelluksen muistiin? Kyllä se sen muistaa, ettei siinä se on ihan loistava toi ollut kyllä toi. Joku ainoa otti päähän StarCraft 2:n pelaaminen sen takia, kun se ei muistanut salasanaa ja sitten tarvitsee joka kerta kirjautua sinne ja mä totesin, niin kuin, että en mä jaksa nähdä tätä vaivaa. Joo, mutta ei niinku Destiny 2 noiden myyntilukujen kohdalla niin en nyt niin hirveän huolissani olisi, että jos se on hyvä peli, niin todennäköisesti ne, jotka innostu siihen ekaan joskus aikoinaan, niin kyllä kerääntyy taas tuon ympärille, mutta siinä voi olla, että muillakin on vähän sellaista lievää taisteluväsymystä siinä, että ja se on, kuin mulla. Että tarjontaa on. Ei pakko pelata niin Destinyä, että toi Star Wars Battlefront, sehän julkaistaan niin kuin mun mielestä kauttaaltaan about samoihin aikoihin, vai oliko se marraskuussa? Muistatko varmasti? Marraskuun 11, jos muistan oikein. Voin olla väärässäkin, mutta samoihin niitä aikoihin. Aikoihin periaatteessa. Että mitäs muita 17. loppuun? Tuleeko mitään isoja ihmeitä pelejä? No CS tietysti. CS on tässä, siis Call of Duty tietysti. Niin joo, Assassin's Creed Origins vai tuliko se tänä vuonna? Eikö tullut se tulee joo, lokakuun 28, jos senkin muistan väärin. Mutta se tietysti ei ole monin peli, että se ei välttämättä syö mutta en tiedä. Call of Duty voi kyllä olla sellainen, että jos se on hyvä, niin toi maisemanvaihdos voi kyllä ihan sillä niin kuin tuoda piristystä, mutta en mä tiedä, onko sekin franchise jo kuollut. Mut se on vähän semmoinen juttu, että kun Battlefield, ja sehän niin kuin jyräsi aika totaalisesti ton Call of Duty nyt tuossa viimeisimmän iteraation myötä, niin se on ollut just siellä vanhassa maailmassa. Että mun mielestä toi on aika huono veto lähteä sitten kanssa siihen päin niijailemaan, että se on niinku se on niinku kerran paskottuun pönttöön lähtisi uudestaan vääntään torttuja ja miettimään, että nyt tuli tehtyä jotain elämää suurempaa, että se on jo nähty. En tiedä, onko siinä sitten jotenkin tosiaan niinku, että ideat loppunut, niin yritetään vielä kerran tolleen. Kai se on ollut vähän liian kova kolaus heillekin myöntää, että se niinku pitkälle tulevaisuuteen loikkaaminen oli huono idea. Että tavallaan jos ne olisi niinku hypännytkin 20 vuotta Infiniteen niinku lähemmäs nykyaikaa, niin ja olisiko sitten ollut heidän noloa, että varmaan ihan hyvät palaavat tuonne ja voivat sitä rakentaa jotain, jos siltä tuntuu. Pelaajathan siinä kuitenkin voittaa, että kun kilpailua on että se on valintoja, vaihtoehtoja maailma täys, että tänä vuotena
en nyt osaa sanoa, että mitä niin kuin vielä olisi tulossa, että esimerkiksi toi Divinity Original Sin 2 julkaistiin itse asiassa varmaan viime viikolla. Sekin on semmoinen, mikä on niin kuin ostoslistalla, että kaikki niin kuin hyvät on ehkä Battlefront ja Battlefront 2 pois lukien julkaistiin omalla niin kuin ostoslistalla, että mielenkiinnolla aletaan. Tärkeää, että jokaiselle löytyy testejä. Jotakin. Niin, sekin on tärkeää. Mut, mitähän tosta Destinystä vielä? Ihan hyvä peli, vaikka ei tykkäisi edes paskasta. Shield generator should be straight ahead. Destroy the turbines. The shields should fizzle. Yes, just like that. Rising. It's working. Oh.
Zavala, we did it. The shields are down. Zavala? Amanda, we're headed topside. Amanda! How do we come back from this? You don't. Welcome to a world without light. Guardian, something's wrong. Do not look at me, creature. You are weak, undisciplined, cowering behind walls. You're not brave. You've merely forgotten the fear of death. Allow me to reacquaint you.